Hei, Linda. Ai moi. Peremmälle. Mä oon just menossa näytölle, mutta tulkaa mukaan vaan. Työskentelet kiinteistön välittäjänä. Ja. Kuinka kauan olet ollut alalla? Reilu 6 vuotta. Kuinka monta asuntoa olet myynyt sinä aikana? Noin 400-500. Millaisen asunnon myit viimeksi? Omakotitalon Kulosaaresta. Kuvaile työtäsi 3 sanalla. Vaihtelevaa, mielenkiintoista ja haastavaa. Miten juhlistat onnistuneita asuntokauppoja? Menemällä ostoksille. Miten itse asut? Omistusasunnossa. Millainen on unelmiesi asunto? Ylimmän kerroksen jugendkoti. Missä maassa haluaisit asua? New Yorkissa. Miten sisustat kotiasi? Vaaleilla väreillä. Tyyli-idolisi? Olivia Palermo. Pahin tyylimokasi? Farkut asiakaskäynnillä. Mitä et ikinä pukisi päällesi? Krokseja. 3 asiaa, jotka löytyvät aina käsilaukustasi. Kännykkä, huulirasva ja mittanauha. Esikuvasi? Isäiti. Parasta, mitä olet tehnyt tänä vuonna? Ehdottomasti mun 4 kuukauden kesäloma. Mistä olet innoissasi? Uusista ihanista asunnoista, jotka tulee myyntiin. Minkä taidon haluaisit oppia? Baletin tanssimisen. Miten hemmottelet itseäsi? Matkustamalla. Unelmiesi lomakohde? New York. Mikä on suosikkipaikkasi Helsingissä? Merellinen Ullanlinna. Paras saamasi lahja? Korvakorot. Mikä on paras lukemasi kirja? Kiinteistövälittäjän käsikirja. Entä mikä on suosikkielokuvasi? The Beach. Mitä teet tänään työpäiväsi jälkeen? Tänään venyy päivä niin pitkäksi, että varmaan mennä nukkumaan. Nyt mun täytyy hei mennä. Kiva, kun kävitte. Moi moi! Moikka!